hyvää huomenta, päivää tai iltaa tai koska sitten katsotkin tämän videon. Mun nimi on Petri ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mä lähden kuvaamaan muotokuvaa, joka on ton meidän Fabulan formaatti ihmisistä mielenkiintoisista persoonista, jossa avataan vähän ton henkilön tekemistä ja elämää ja mahdollisia elämänmuutoksia ja unelmia, toiveita työstä ja erilaisista asioista, mitkä heille on tärkeitä. Tämä oli mulle samalla niin kuin lähtöpotku tälle videoon ja tähän videoon, koska mä oon viime aikoina pohtinut hyvin paljon sitä, että mitä mä itse teen, mikä on sisältötuotannon tulevaisuus. Tämä ala on muuttunut tosi nopeasti ja nämä viimeiset vuodet on vaan kiihdyttänyt sisällöntuotantoa. Ja varsinkin meille, jotka tehdään sitä eri yhtiöistä palveluna, tehtiin me sitten niin kuin lyhytelokuvia, mainoselokuvia, podcasteja tai mitä tahansa sisältöjä, niin se muutos on ollut aika valtava. Yritykset ja yhteisöt, liitot on mun mielestä sisäistänyt viime aikana aika paljon tuotantoa, eli palkkaavat omaa henkilökuntaa, ja tämä asettaa niin kuin riman tosi korkealle niille toimijoille, freelancereille ja tekijöille, jotka tekee sitä palveluna. Se on hyvä. Se on oikeasti hyvä. Niin pitää ollakin. Mutta samalla niin kuin mä uskon, että moni kokenut tekijä tällä alalla, valokuvaa ja videokuvaa ja videotuottaja, miettii, että mikä on se oman tekemisen tulevaisuus, mikä on se suurempi kuva tai konteksti, mitä tulevaisuudessa tehdään, koska aika monella on se tilanne, että pelkillä videolla ei elä, ellei sulla ole jotain muuta ulottuvuutta siinä. Myöskin se, että viestintätoimistot ja mainostoimistot, jotka ennen nosti tätä tuotantoa aika paljon palveluna, niin on ottanut omia tiimejä ja tekijöitä, niin muuttaa tätä alaa, koska se on niin kuin lähempänä se tuotanto, ja se on tavallaan ymmärrettävääkin, että se halutaan tehdä siitä. Mutta siis joo, että niin kuin omat ajatukset ja välillä tämä on semmoista, että kokee olemassa luovuuden huipulla ja toisenaan taas sitten on niitä sysimustia päiviä, että miettii, että pitäisikö tämä koko homma luovuttaa luovemmille ja nuoremmille. Ei se ikä tarkoita niin kuin luovuutta, en mä sitä tarkoita, mutta näet käy aina niin kuin mielessä. Tänään me mennään tapaamaan liemisteri Jaakko Luomasta ja tekemään liemisen muotokuva. Iltis kirjoitti hetki aikaa sitten hänestä, että hän on korona-ajan voittaja. Ja liemisessä mun mielestä niin kuin yhdistyy semmoinen positiivinen persona, joka on tehnyt paljon muutoksia omassa elämässään. Hän on muusikko, hän on ravintoloitsija, kokki. Ja me mennään tonne hänen ravintolaan tekemään tänään tätä muotokuvaa. Mä kuvaan samalla tässä vähän ton muotokuvan niin kuin auki, behind the scenes -tyyppisen jutun, eli sen tuotannon takana, niin näette, mitä tapahtuu, kun tehdään ihmisestä muotokuva. Ja linkkaan tosiaan tuon fabula.median saitin tuonne, mistä näette muitakin muotokuvia. Siellä on tubettajia ja vaikuttajia ja hyväntekijöitä ja kaikkea. Mä tykkään tästä formaatista ja olen laittamassa sen alkuun ja kehittämässä sitä. Nyt me lähdetään liemisen luo tästä näin ajelemaan ja saatte nähdä, että minkälaisia asioita tehdään, kun muotokuva syntyy. Lähdetään liemisen luo. Tervetuloa liemisen pajaa. Siisti nähdä. Hei, samoin sä olet ruokaa suussa, mutta jälkä. Ruokarauha on ihan yliarvostettu. Mut toden totta puhuen, niinku, kuinka mones paikka tää on sulla tai niinku, kuinka monta raflaa sulla on? No siis, tää on nyt niinku 8. ravintola, mikä mä oon avannut. Oho. Ja oikeastaan niistä 7 avattu korona-aikana. Mä tein tossa insertin tällä videolle. Ja mä sanoisin alussa, että tänne on tavattoman siisti tulla, koska aika monen duuni, niin kuin munkin, niin korona muutti silleen, että oltiin tosi epävarmalla pohjalla.
Joo. Kukaan ei tiennyt, mitä niin kuin sisältöjä on tehtävissä, pystyy tekemään ja joutui paneentiksi aivopalat uusiksi. Ja sitten mä luin, kun tutustuttiin, niin mä luin, että sä oot korona-ajan voittaja. Eli sä avasit silloin, kun muut sulki. Niin. Ja tiedätkö, mä sain ihan kauhean virran siitä, että et kaikki on mahdollista. Aina kuulun. Tiedätkö? Joo, joo. Ja mä sanoin tuossa insertissä just, että mieletön virta. Mutta sulla on niinku ollut, paitsi toinen, sä oot niinku yhdistänyt ton musahomman luovuuden ja tän. Joo. Elät sä niinku elämässä unelmaa? No siis varmaan voisi sanoa kyllä, että mä oon saavuttanut tosi paljon sellaisia asioita, mistä mä oon aina unelmoinut. Ja mä uskonkin tosi vahvasti siihen, että kaiken voi saavuttaa, mitä sä niinku vaan haluat. Et tärkeintä oikeastaan se ollut niinku tietää, mitä haluat. Niin. Että sit, niinku, et sit kun sä tiedät, mitä sä haluat ja sit se mitä sä haluat on sellainen, mistä tykkäät, ja niin sitten ne niinku asiat tapahtuu. Et mä rakastan pizzaa vaikka ja sit mä oon niinku onnistunut niinku avaa muutaman pizzeria. Joo. Ja sit sulla on niinku muutamia omia tuotteita ja kaikkea. Et se niinku rakkaus tai intohimo niinku näkyy siinä. Niin, se on niinku siinä keskiössä tavallaan siinä mun tekemisessä. Ja ehkä sit se on kiva kuulla, että se tavallaan sit välittyy. Mut se on just se tulee sieltä ja tavallaan jos mietitään niinku aitoja asioita, niin ne on yleensä niinku meitä, niinku itteenkin mua kiinnostaa aina sellaiset tyypit ja asiat, mitkä on, missä on sellainen aito, niinku, että sä tunnet sen vaan. Joo. Ja sitten ehkä niinku mun tekemisessä niinku mä aidosti ne on niinku tosi sellaisia sydämen lähellä olevia asioita, niin sitten. Joo. Se on mahti. Se on mahti. Ja kuitenkin niinku päätellen tuosta sun rentoudesta ja iloisuudesta, niin kyllä se nyt on natsannut perheen kanssa niinku kohtuu hyvin yhteen tää vauhti. Sä oot priorisoinut sitä, mä muistan, me juteltiin joskus niinku. Joo, siis mulla niinku mä uskon myös tosi vahvasti sellaiseen, että tän pystyy muuttaa tän tavallaan sen semmoisen vanhan normin, mikä ehkä oli niinku itelläkin oli silleen ennen koronaa, että isillä on nyt tärkeä puhelu tai muuta. Et kunnes mä havahduin siihen, että ei niinku mitään niin tärkeää kuin se tyttären huomio ja se hetki siinä. Et kaikki se, niinku, mitä se silloin, niinku, jos se joudut tekee, sen jälkeen kun me haetaan niinku, tyttötarhasta, niin sit sä oot vaan ite niinku, ollut laiska tai hoitanut sen, että on delegoinut asioita. Niinku, tavallaan, että se on vaan niinku, sulla on se itellä niinku, soppavaa se, niinku, sekasi. Et mä uskon tosi vahvasti siihen, että sä pystyt. Että ne on niinku, tai ne on tosi tärkeät mulle, että mulla on se aika perheelle. Joo. Ja silloin mä hoidan bisnesjuttuja ja mä niinku on nyt ainakin siis, että pystynyt tekemään sen, että ollaan keikkailtu bändikaa ja saatu sillä vähän niinku mainettakin ja tota, hyvää palautetta ja vähän noita ehdokkuuksia ja muuta. Ja sitten niinku sen lisäksi sit avannut muutaman ravintolan, että tavallaan se ainakin tuntuu sille, että se ei niinku ole mahdoton yhtälö. Joo, on siisti. Tämä taustahaastatteluna ja oikeastaan mitä sanoin tuossa alussa, niin kattokaa ihmeessä jonkun ajan päästä Papulamediasta Liemisen muotokuva, jota me lähdetään nyt tekemään tässä. Ja mä näytän vähän taustalta, miten nämä muotokuvat. Tämä on ensimmäinen mun muotokuva behind the scenes, jossa avataan, miten näitä tehdään. Mutta mä en varasta näitä ajatuksia enempää, koska tästä tulee niin kuin siistiä ja suunnittelua muutakin. Että näin, me jatketaan tästä. Peace out. Autoon tavarat ja kotia kohti ja mennään edittipöydän ääreen. Puretaan siellä vielä yhdessä vähän sitä, että mitä tänään oikein tapahtui ja miten se tehtiin. Taas kotiasemissa ja kamat kannettu autosta sisään. Oli kyllä antoisa päivä ja täytyy sanoa, että herra Lieminen on erittäin positiivinen persona. Sitten on aina virtaa täynnä, kun hänet tapaa. Toi päivä meni siis niin, että tää muotokuvaformaatti, jos katsotte niitä tuolta, niin tehdään silleen, että sinne ei kameralle puhuta suoraan mitään, vaan kuvataan sitä persoonaa semmoisten kuvakulmien kautta, mitkä mahdollisimman paljon kuvaisi häntä henkilönä. Ja mä tykkään ihan älyttömästi tosta kyseisestä formaatista. Sen lisäksi mä haastattelin
haastattelen sinne häntä ja nuo äänet tulee sitten ja sitä elämäntarinaa ja mikä on ollut tärkeää ja mikä on tuntunut erityisen pahalta, mikä on tuntunut erityisen hyvältä, jos vähän tässä etukäteen paljastan niitä kysymyksiä, että mikä Hiemiselle eli Jaakko Luomaselle on ollut tosi tärkeää elämässä. Eli näin tehdään muotokuva. Takana on tietysti ensin se, että mietitään, kuka persona muotokuvaa halutaan, mihin se sopii. Sen jälkeen kartoitetaan sitä, että siitä löytyisi ihmiselle niin kuin annettavaa sekä sen persoonan itsensä kannalta ja arvojen kannalta, hänen niin kuin tekemisen kannalta. Ja sitä kyllä todellakin Liemisestä löytyy. Sekä tuosta ravintoloitsija kokki, aloitteleva kokki, näin voi sanoa linjalta, että muusikkona ja palkittuna muusikkona myöskin. Tämmönen video ja vlogi tällä kertaa. Kiitos, kun jaksoit katsoa tämän. Arvostan erittäin suuresti, jos peukutat. Jos on kysymyksiä, niitä sopii heittää tuohon kommenttikenttään. Ja ennen kaikkea autat paljon eteenpäin, kun tilaat kanavan ja kuljet mun kanssa yhdessä tätä matkaa. Nimittäin Lieminen sanoi mulle tänään, että mikä tahansa on mahdollista, kun tietää, mitä kohti pyrkii. Näin pidetään se mielessä. Ensi kertaan sitten taas jotain ihan muuta.